Stage 2. Marcus Granholm. Viis, neljä, kolme, kaksi, yksi. Aja. Oikein täys 8 ja oikein pitkä eri kirraa lopussa. 7. Vasen eri jatkuu, vasen perkele pitkä eri miinus. 8. Ja oikealle oikein hidas. 8 ja vasen pitkä eri kirraa vähän. Ja vasen täys yli nypyn. 8, vasen pitkä eri 2, oikein hidas risteys. 200. Huomio, oikein hidas risteys. 120. Ja oikein nopea plus risteys, älä. 150. Hyppy täys, 8. Vaseri ehkä jouhee reikä sisällä, 8. Ja huomio, oikein pitkä eri, 5 ja oikein hidas yli nypyn, suppuu kivi sisällä. 5 ja oikein tosi hidas kirraa, toista tosi hidas kirraa, 8. Oho, vasemmalle oikein helppo risteys, 200. Ei saa mennä nyt sisällä. Ai oikein pitkä täys yli nypyn, 120. Ja vasen hidas risteys. 8 helppo portti. 100 oikein miinus jatkuu oikein nopee kirraa. 8 ja nyppy oikein tiukka. 7 ja nyppy oikein ahdas. Toista nyppy oikein ahdas. 8 ja vasen nopee. 7 oikealle vasen pitkä eri miinus kirraa. 250. Ja vaseri helppo yli nypyn, 170. Nyppy 5 oikein eri pidä sisällä ahdasta. 100 ja oikein eri ehkä jouhee. 150 ja hae oikein eri ehkä pyöree yli nypyn, 8 ja vasen hidas risteys. 100 ja vasen tosi hidas risteys. 120 ja oikee täys yli nykyn. 120 hae vasen eri ehkä jouhe ahdas. 150 ja älä hae. Vasen nopee risteys, ahdas. 100. Ja oikee hidas risteys. Ja oikee täys. Ja nyppy täys. 9. Hae vasen jouhee, ahdas. 7. Ja vasen eri yli nypyn, ahdas, suppu. 7. Ja vasen eri ahdas. 8. Ja vasen nopee. 8 ja haavaseri ehkä jouhee yli nypyn. 8 oikeri miinus ahdas reikä sisällä. Jatkuu oikee eri risteys. 100 ja nyppy 8, vasen eri ahdas. 7 ja oikee hidas risteys. 8 ja hae oikein helppo, kallio sisällä, 160. Hae vaseri helppo, ahdas, portti. Ja oikee täys, 200. Hae oikein jouhee ja vasen täys, 9. Ja vasen täys, 7. Ja nyppy vaseri helppo, 200.
oikee eri risteys ahdas 250 ja vasen eri suppu. Toista vasen eri suppu. Ja vaseri helppo 8 ja oikee eri miinus. Miinus. Ja nyt kun 7 oikee eri helppo yli nypyn 8. Ja nyt kun vasen laita oikee täys 150. Ja vaseri helppo yli nypyn 7. Nyt oikein pitkä eri jouhee 5 ja vasen nopee suppu. Ja oikein pitkä eri helppo yli nypyn 140. Hae oikee eri yli nypyn 7. Ja vasen eri yli nypyn hyppää. Ja oikein nopee yli nypyn. Ja vaseri miinus reikä sisällä suppuu. 7. Vaseesi eri sisältä. 7. Oikein pitkä eri tiukka kirraa. Ja oikee täys. 7. Vaseri helppo sumppuu. 120. Vaseri jouhee 5 ja oikee nopee kirraa. 5 ja vaseri. Ja oikee nopee kivi sisällä. 7. Ja vase hidas kirraa. Toista hidas kirraa. Ja oikee eri jouhee. Vase eri sisältä 5 ja oikealle 4 oikee nopee. Ja vase eri helppo. Ja vase eri jouhee. Ja oikee eri helppo sisältä. 110. Oikee eri miinus suppu. Ja oikee pitkä eri tiukka kirraa. Ja oikee eri jouhee yli nypyn. 8 ja oikee tosi hidas risteys. 6 ja vasen eri suppu. 7. Oikee eri pyöree. Nyt on aika ahdas. Pyöree 4 ja oikee tosi hidas takapino ahdas portti. 120 oikee täys. 110. Vasen nopee. 7. Ja vasen hidas. Toista hidas. 200. Oikein helppo. 170. Vasen eri. 5. Ja oikein nopee suppuu vasen nopee. 5. Oikein tiukka kirraa. 5. Ja vasen eri 3. Oikein nopee reikä sisällä. Vasen eri suppuu. 8. Vasen nopee kiviä sisällä. 7. Oikein täys. 5. Vaseri jouhee. 7. Vaseri jouhee suppuu. 8. Oikeri helppo yli nypyn. 7. Vaseri tiukka. 5. Oikeri jouhee risteys. 5. Vasen nopee. 4. Ja oikee täys. 120. Ja vasen täys. Nyt oikeri pyöree ahdas. No huomio, nyppy 3, vasen hidas. Seitsemän ja vasen pitkä hidas. 8. Ja vasen tosi hidas takavino. 9 ja oikein pitkä eri tiukka risteys. Tiukkaristö 100. Ja vaseri helppo yli nypyn 7 ja oikein nopee vettä. 5 ja vaseri helppo risteys. 120 ja nyppy 4 oikee eri jouhee 8. Ja liukas vasen nopee mutaa. Ja oikee eri jouhee 140 ja oikealle 3 oikein pitkä nopee, kirraa kirraa, vettä ja vasen nopee.
8 ja vasen täys 7. Vaseri tiukka suppu ja oikeeri tiukka kivi sisällä. 7, vaseri helppo 150. Oikeeri jouhee 8. Vaseri jouhee 7 ja oikein pitkä hidas yli nypyn. Vaseri jouhee 7 oikein pitkä hidas yli nypyn. Ja vasen täys 150. Ja vasen pitkä eri helppo. Maali. Aja vielä. Mikä siihen osu he? Kivi on vielä. Meillä on just se rengas on varalla. On. Okei. Okay. Stage is clear for Markus. Vittu on liukasta oli he. Saatte ton pois. Jäätiin varmaan niin saatavasti. Mikä me aika? 10.29.